Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me tehdään 190 reitte-tiimi, ei draftissa, vaan niinku normi ultimate-tiimissä. Ja eipä siinä muuta, jos tässä tähän videon 1000 tykkäystä olisi mahtavaa. Eli kun sä katsot tätä videoa ja tässä vielä 1000 likea, niin että ihmeessä tykkäys olisi tosi mahtavaa. Ja jos sä oot vielä uustella kanavalla, niin tilaappa se kanava. Tänne tulee tosi usein videoita ja niin. No joo, siis lähdetään tästä vaan tekemään. Elikkä toi. Poistetaan tosta vaikka. Saanko mä tehtyä vielä uuden tiimin? Mä en tiedä, että onko se täynnä. Mutta kuitenkin 190 reittet, tai pistän 190 nimeksi, jos se käy. Joo, kyllä se antaa mun luoda. Niin, forma on tänään 4-3-3, neljäs variaatio. Se on tosi hyvä formation, ja tää tiimi on tosi kova. Totta kai, kun kerran 190 reittet tiimi on kyseessä, niin kyllä se aika kova täytyy olla. Ja mä teen tästä varmaan jatko-osan sitten, kun mulla on niinku pelaaja, millä mä saan 191 reittet tiimin. Ehkä totsien aikaan tai sitä ennen, mä en tiedä milloin tää tulee tapahtumaan. Et se tulee olemaan aivan hullu tiimi, mutta niin on myöskin tämä. Ja itse asiassa lähdetään tosta penkistä liikkeelle. Eli tänne vaan tosi korkeat reittet niinku vaihtopelaaja. Elikkä lähdetään tätä special-korttia low to high niin kuin liikkeelle. Ja täältä sitten löytyy vaihtopenkin puolelta muun muassa SPC Suoresia, Lewandowskia, sitten on Ibra Torson avauksessa, mutta Hazard löytyy myöskin. Ja joo, tossa oli noi. Sitten mennään täältä vaan high to low ja laitetaan loppupenkki kuntoon. Elikkä meillä oli täällä penkillä David De Gea. Näette varmaan nostanut pari uutta pelaajaa, kuten Neuer ja Boatengin, jotka on molemmat tässä tiimissä. Mut kuitenkin De Gea oli penkillä. Aguero. Onks meillä nyt 4 vaihtopelaajaa? Meillä on meillä on nyt 1 vaja, eli meillä on 6 vaihtopelaajaa. Ja viimeinen vaihtopelaaja oli toi Inform Philip Lahm, joo. Kyllä. Elikkä nyt on sit penkki kasassa ja tää on niinku tosi kovan luokan. Et 94, 92, 92, 91, 90 ja 289. Aivan sairas penkki. Ja sit päästäänkin tähän avaukseen. Eli Veskana, niinku tossa sanoinkin jo aiemmin, meillä on Manuel Neuer. 92 reitter, ihan perus normi Neuer, totta kai Toti Neuer olisi vielä niinku boostas varmaan reitingiä. En tiedä boostaisiko se pelkästään jo 91 vai tarvitsee jotain muitakin muutoksia. En osaa sanoa, mutta kuitenkin normi Neuer siis erittäin hyvä Veska mun mielestä. Että välillä ehkä tekee jotain tyhmää, mutta niin hei kaikki FIFA-maalivahdit tekee. Mutta tähän voi niinku yleisesti luottaa ja aivan huikeet statsit. Ja joo, tää on niinku Bundesliga ja La Liga jengi. Niistä vaan saa niinku korkea eritte tiimin, ainakin näillä mun pelaajilla varsin silleen kivasti. Elikkä LP:nä on David Alaba, ei varmaan tuu yllätyksenä oikein kenellekään. Ja sitten tää vasen toppari on 90 eritte Jerome Boateng. Boatenghan sai -1 downgradingin, mut mä astin tän 90, koska ei tää maksanut kuin 80 tonnia. Silleen niinku tosi hyvä hinta-laatusuhde, nimittäin tän pace, defending ja physical kaikki on niinku A-luokkaa, ihan huikea toppari. Ja superlinkki Neuerin on myöskin tosi priimaa settiä. Ja sit loppupuolustus tuleekin La Ligasta. Elikkä meillä on täällä Team of the Group Stage Varane, mä tiedän. Pepel on 88 rating, ja tässä on niinku samat linkit tässä jengissä kuin toi Varane. Mutta koska Varane on mun mielestä paljon parempi itse pelissä, ja se pitää saman ratingin 190, niin mä käytän ennemmin tässä Varanea. Mutta totta kai sit kun mä lähden koetan 191, niin mä käytän joko Pepeä, tai sit mä astan Ramosin, tai jotain tällaista, minä saa niinku vielä korkeamman ratingin. Mutta tässä tapauksessa Varane kelpaa ihan yhtä hyvin kuin Pepe. Ja jos vertaa statseja, se vie plus 10 pace, plus 1 defending, plus 2 physical, plus 8 dribbling ja plus 8 toi passing. Et niinku selkeästi parempi kaikilla osa-alueilla. Ja tää on siis mun yksi lempitoppareista. Ja tässä jengissä Varane ja Boateng niinku aivan huikea kaksikko. Tää ei tule mun ykköstiimi varsinaisesti, että mulla on se missä on Griezmannit ja Suoresit ja näin edespäin. Kyllä oot sen nähnyt monta kertaa varmaan aika moni ainakin teistä. Mut siltikin mä varmaan tuun pelaamaan tää, kun tää on niinku niin siistin näköinen tiimi. RP:nä meillä on ihan perus Carvajal, mutta tämä kyllä mielellään päivittäisin tohon Team of the Season Carvajalina. Se on tossa Most Consistent Team of the Season Goldissa, jos ei saa informia pari niinku seuraavan viikon sisällä. Elikkä tots Carvajal tulee olemaan aivan hullu kortti, koska mä tykkään tosi paljon normi Carvajalistakin. Niin kelatkaa niinku siitä reilusti boostattu kortti, mä en malta odottaa. Vaikka onkin Barca-fani, niin Carvajal on niinku huikea pelaaja itse pelissä. Ja oikeeseen, kuten tossa näittekin, on Luka Modric. Kelpaisi myöskin 88 Casemiro, mutta se ei pidä enää ratingin 190. Niin Modric tulee tähän, erittäin laadukas pelaaja. Ei oikein mitään pahaa sanottavaa tästä äijästä. Ehkä tietysti on tässä vähän heikko, mutta äärettömän hyvä joka tapauksessa. Ja sitten täältä semmonen meiltä löytyy Thomas Müller. Pelillisesti tässä olisi niinku parempi toi Vidal, mutta Müllerissä on pari niinku plussa juttua ennen kaikkea. Se mahdollistaa Roycen Fulkhamilla LVn paikalle, mikä on tärkeetä, ettei mun tarvitse heittää Riberiä sinne ja niinku korkeampi rating myöskin kuin normi Vidalilla. Multa siis löytyy myöskin Vidal-klubista. Ja Müller CM on itse asiassa ihan ok tässä pelissä. Et silleen niinku,
No sen defending on huono joo, mutta se on high, että se kyllä painaa duunia molempiin päihin. Kyllä se sille ihan toimiikin tossa tontilla, ainakin mitä on vähän koittanut. Ja sitten tästä Caminä meitä löytyy Antoine Griezmann, joka totta kai linkkaa tuohon meidän hyökkäjään erittäin mainiosti. Mulla on tää strikerina, joten mä heitän nopea strikerista CFX-kortti, jota saan sille hyvän tai paremman chemistrin. Mulla pitäisi niitä löytyä ihan klubistakin, ainakin tuossa aiemmin kun tsekkailin. En usko, että on sen jälkeen käyttänyt kaikkia. Elikkä joo, tuossa on 4 kappaletta vielä jäljellä. Näin ikään on se pistetty Griezmannille, niin nyt se saa 9 chemi vissiin varmaan tai 8, en mä varma, mutta se kuitenkin riittää tähän tiimiin. Ja kaiken kruunaa tämä hyökkäys. Tää on tosi priimaa settiä. Elikkä RV:nä meiltä löytyy Bale. Bale varmaan korvaa joskus Messi, kunhan mä tuun sen ostamaan, mutta vielä jos on aika. Vielä mulla jo ihan tarpeeksi coinsa ja strikerina Fernando Torresin SPC-kortti, totta kai. Mä käytän tätä tosi usein, mutta kun tää vaan on niin hyvä, ja 91 rating totta kai on myöskin niin kun tähän tiimiin ehdoton plussa, niin kuin te tiedätte, mä oon kehunut tätä niin kuin maasta taivaisiin jo valmiiksi. 51 peliä, 79 maali, 24 syöttöä, on hyvät tehot, paremmatkin vois olla, mutta välillä mokaan tällä niin typeriä chanceja, mutta siis niin kuin mä rakastan pelata tällä kortilla. Ja kuten tossa aiemmin totesinkin, niin tiimi vielä täydentää Marco. Marco Reus, mies itse, myöskin mun yksi lempipelaajista tänä vuonna. Mulla on kyllä paljon tällaisia niin kuin yksi lempipelaajista, koska niin kuin Fifassa vaan on niin paljon hyviä pelaajia. Mutta Marco Reus kuitenkin, kuten näette, rating 90, chemistry 100. Oi et, mikä tiimi. Huonoin rating on Karvahalilla 84, mutta sen kun korvaa vielä tots Karvahalilla, niin tästä tulee vielä parempi. Ja onhan tässä siis niin kuin paljon päivitettävä sulla niin kuin ratingia vielä ylöspäin, että niin kuin tyyliin Toti Neueria. No siis näitä on niinku vaihtoehtoja paljon, Toti Modric, Toti Kroski kelpaa tähän ihan yhtä hyvin niinku linkkeen puolesta. Et 191 on mahdollista niinku tulevaisuudessa, mut vielä mä en saa sitä niinku mun näistä nykyisistä pelaajista aikaiseksi. Heitetään tästä vielä Zidane manageriksi, niin boostaa sitten tota Griezmannin kemiä 10. Ja nyt kaikilla on 10 kemi, joo, eli aivan loistavaa, just se mitä mä halusinkin. Ja instructioniksi, laita pakit stay back while attacking, molemmat CM:t. Joo, mä ajattelinkin, että otin chemissä, mutta siis molemmat CM:t stay back while attacking. Chemi stay forward, get in behind the press backline Torresille, ja laituri stay forward ja cut inside molemmille näin ikään. Ja ihan pikaisesti custom taktikit, elikkä tästä lähtee speedia 65. Free formatien, te ootte nähnyt nää usein. Tällä taktiikalla mä käytän vaan 4-5 pressure ja aggression nimittäin. Tää on muutenkin niin hyökkäävä. Ja sit täältä vielä cover. Näin ikään on ne valmista. Ja koko tiimi on siis tässä. Lähdetään yhteen ykköstivarimatsiin, kuten niin usein aiemminkin. Ei siinä. Nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja tästä tuli päivän vastustaja. Erittäin perus full valioliigatiimi. Kärjessä Mkhitaryan sekä Mane. Kämina Kasorla, sitten Dembele, Pereira, Emre Can, Van Aanholt, Reed, Erik Bai, Pellerin sekä Begovic. 83 rating, että on niinku 7 vähemmän ratingia kuin meillä. Ja muutenkin olihan toi niinku aika halppis tiimi. Et tyyli melkein kaikki muut mun pelaat paitsi Carvajal maksaa. Maksaako kaikki muut mun pelaat paitsi Carvajal enemmän kuin ton koko tiimi? No tavallaan tossa on SPC-kortteja, että niiden hinta ei voi niinku silleen niinku Müllerinkä laskea, eikä se ollut mikään kallis aikoina, mutta kuitenkin pointti oli se, että niinku ainakin niinku tiimejä hintojen puolesta mun pitäisi voittaa toi. Toki ei pidä aliarvioida niinku tollaista halpaa valioliigatiimiä, että ne yleensä toimii hyvin, mutta silti. Mutta niin vaan sieltä äijä heti ylhäällä hakee sweaty syöttöä Pellerina, mutta Alba pääsee väliin. Tästä lähtee meidän eka vastahyökkäys. Marco Reus kiitää laitaa, huikea syötti myöskin Modricilta. Ja tästäkö sitten rakentuu jopa maalipaikka? Ei tiedä vielä. Torres siitä niin, ota vaan se pallopoika, kyllähän se sen ottikin. Tästä näin Bale. Bale on nopea ja vahva, se oli mulla just eilisessäkin tiimissä. Torres, El Niño. Oi oi, pysyy vielä pallo, siitä syöttöä Baleille. Bale! Okei, ei saanut tarpeeksi aikaiseen vetoon. Mä kyllä hain sitä vetoa heti, mutta siinä jotenkin vaan tuppas kestämään. Jälleen palloboksissa Griezmann hakee vetoa. Ja mennään sitten kulmapotkulla eteenpäin. Tästä Marco Reus tulee hakemaan läheltä. Reus vähän riplailee, sieltä löytyy boksista Torres. Siitä niin hyvin pelattu tilanne, loistavaa. Ja Bale on maaleja tekemässä, siellä 9 minuuttia pelattu. Kun Walesin ihme Gareth Bale on jo maalintekijänä, come on. Mahtavasti pelattu kulmatilanne tästä näin. Ensin Torresille, sitten Boateng, Müller taisi olla ja sitten Bale ohjaa pallon maaliin. Kaunista ja mennään nopeasti johtoon. Just tämän tyyppistä peliä mä odotinkin niinku tällaiselta tiimiltä, että tää on paperilla kova ja taitaa olla myöskin käytännössä. Ja totta kai se niinku on mahtava juttu, koska tästä saattaisi olla hyvinkin potentiaalia jopa mun tulevaksi päätiimiksi. Vielä mä kuitenkin niinku pidän sen niinku NS mun päätiiminä, sen just missä on Griezmann ja toi Torres kärjessä Suores käminä. Ja on sit niinku Matuidi ja
Casemiro ja näin edespäin. Mutta ei tääkään missään nimessä heikolta tiimiltä kyllä näytä. Torres, okei, vitsit, siinä kaadetaan Torres. Siinä sulla on muuten Griezmann ja Torres linkannut hyvin yhtä. Seinällä oltais päästy pelaamaan eteenpäin. Nyt kuitenkin Marco Reus hakee sitä longshottia, mutta osuu kuitenkin vastustajan pelaajaa. Ja tästä jatkuu pyöritys. Ja tää formake on kyllä erittäin mukava. 4-3-3-4. Alaspäin aika silleen heikko, että välillä tää on niin kuin hyvin altis vastahyökkäyksessä. Niin kuin just nytkin siellä Chan painelee. Boateng ei saa kiinni. Neuer, aivan mahtavia seivejä, vaikka toi vetääkin hyvin päin, mutta silti Neuer hoitaa oman duuninsa. Mut niin piti vielä sitä sanoa, että kun toi välillä vastahyökkäyksellä tää on tosi altis formation, mutta sit taas tää on erittäin hyvä ylöspäin. Nää laiturit on mukavan leveellä, ja tässä on niinku tuntuu, että aina on niinku tilaa jo, ja niinku aina on pelaaja vapaana. Että ylöspäin tää on mielestäni ihan yksi parhaista formationeista, jotenkin ainakin sopii mun pelityyliin. Tosi hyvin. Jerome Boateng siitä, niin Boateng on tosi tommonen järkäle. Että jos se vaan pääsee taklaamaan, niin hyvin usein, käytännössä aina, vastustaja menettää myöskin sen pallon. Täältä sitten haetaan Baleä heitolla ja siitä sitten Griezmannille. Siis kelatkaa nyt tota mun tulivoimaa, tää on ihan hullu. Bale, Reus, Torres sekä Griezmann samassa jengissä. Ja keskikenttä vieläpä Müller ja toi Modric, molemmat osaa todellakin niinku ennen kaikkea vetää, ja Müller nyt on muutenkin semmonen maalintekijä. Nyt sit ollaan päästetty toi vähän turhankin helposti vetämään, mutta tänään sopii kyllä odottaa varmaan molempiin päihin jonkin verran maaleja, koska niinku sanotaan, hyvin hyökkäävä formation. Nyt Griezmann hyvin harhauttaa ja Bale nousee ylöspäin. Siitä takaisin Griezmannille. Nyt meinaa vähän tökkiä tää peli, kun omatkin pelaajat tulee tielle, mutta Bale kuitenkin pallossa. Syöttö epäonnistuu. Bailey, se on ehkä isoin heikkous just toi weak footi, vaan sinänsä kolmen tähden, että aina sillä noi syötöt tai vedot ei ole mitään kaikkein laadukkaimpia. Siinä sitten Carvajalilta myöskin aikamoinen missi, mutta niin on myöskin. Mä en tiedä mitä toi ton äijä lähti driplaamaan ja menettää erittäin hyvässä paikassa. Nyt haetaan keskitystä, haetaan vaan väärälle miehelle, mutta pallohallinta pysyy Carvajal Müllerille. Tää Bale on kyllä koko ajan vapaana. Bale on tosi kova duunari. Painaa sitä laitaa, syöttö siihen Torresille. Torres, come on! Mä mokaan sillä, niin kuin sanoin, tosi paljon paikkoja. Bale ehdottomasti tähän mennessä ollut niin kuin man of the match. Tehnyt tosi kovaa duunia, tossakin pelasi huikeesti. Mutta ei ole vielä taululla 2-0 tulosta. Nyt sieltä sitten Griezmann. Griezmann hakee tilaa, syöttöä Torresille vielä. Torres kaadetaan, mutta ei ole pilkkua. Marco Reus, Reusin Marco. Mitä tehdään? Sieltä niin syöttöä Müller. Ei, Müllerin tekniikka vähän pettää tietyissä tilanteissa. Niin kuin eihän se oikeastikaan mikään tekninen kaveri ole, mutta osaa sijoittua. Sen se osaa. Carvajal siitä, loistava takli. Ja taas kerran mennään ylöspäin. Aivan järkyttävän kova ylöspäin tää jengi. Niin kuin olettaa saattaa, Bale heittää palloa boksiin. Torres! Okei, mennään pilkulle. Sieltä Van Aanholt ilmeisesti taklannut. En edes tiedä ketään, tai niin kuin kenet se kaato, mutta pilkku se kuitenkin on. Pistetään Torres ampumaan, koska se on niinku untradeable, tulee pysymään mulla aina. Siellä ilmeisesti Baleä kaadetaan kyllä, vai Van Aanholt täysin myöhässä, tosi typerä takli. Ja joo, sitten Torres pilkulle, 87 penalties. Meneekö maaliin? Se nähdään aivan kohta, tonne vasempaan laitaan haen, ja kyllä vain, sinne se menee. Calm down, 2-0, oli jo aikakin. Ja joo, saa nähdä tuleeko se sitten rage quittiä. Ei varmaan vielä tässä tilanteessa, mutta niin kuin säännöt on, tai ei nyt mitkään säännöt, mutta mä aina pyrin silleen niin kuin, jos vastustaja rage quittaa ekalla puolella, mä sitten pelaan toisen matsin vielä. Mutta, pitää nyt pitää oma pää puhtaana. Neueria saadaan kiittää tässä muutamasta hyvästä seivistä. Ei nyt mitään älytöntä ehkä joutunut vielä tekemään, että on jo vetänyt varsin päin. Mutta siltikin, oi. Okei, se oli paitsi jo. Huhhuh, mikä torjunta silti, näittekö? Manuel Neuer, tähän äijää voi kyllä luottaa. Et niinku, joo, nice. Torres, loistavaa idea siellä Griezmann. Hector on vaan tosi nopea, että se saa kiinni ja saa otettua pallo myöskin pois. Tähän väliin tulee kuitenkin Müller, mutta Müllerin niinku liukutaklit ei oo ihan normaalin keskikenttäpelaajan taso ehkä kuitenkaan. Nyt sitten Marco Reus levittää omalla laidallaan. Reus leikkaa sisään. Haetaanko Sveitin syöttöä? Reus. Mä koitin niinku itse ihan siitä syystä, että koska mä oon niinku niin monta kertaa jo syöttänyt, mä ajattelin kohta jotain erityyppistä ratkaisua. Ja ajattelin, että jos sillä sit ois niinku päässyt ohi, mutta ei. Ei onnistunut se ihan niinku piti, mutta on kyllä tosi tyytyväinen ylipäätänsä, että miten tää joukkue niinku sijoittuu tuolla kentällä. Kattokaa nyt, Reus on pelattavissa, siinä on Mülleriä, Torreskin löytyy messistä. Torres ohittaa siitä nyt, ja nyt kun on sitten maalin aika, kyllä vain, 3-0, Fernando Torresin päivän toinen. Ai, helppoa, tähän puoleen loppuun. Ei nyt ihan vielä niinku viimeinen niitti tälle pelille, mutta erittäin hyvältä näyttää.
Ja jatkaako toi peliä? Kyllä vain. Elikkä Rage Quittia ei ole ainakaan vielä nähtävissä. No, koitetaan tehdä vielä neljäs tähän puoleen loppuun. Oisko mitään? Müller nousee, hyvää duunia. Siitä Griezmannille, Griezmann harhauttelee ja siitä vielä... Oh, se on vielä 4-0, okei. Okay. Ja sama tuuletus, mitä just joukkuekaveri Torres teki. Antoine Griezmann, syöttäjänä Thomas Müller, joka teki kyllä huikean esityön tohon maaliin. 4-0, voi pojat, tää on kyllä kingitiimi. Kingitiimi, mutta Rage Quittia ei taida tulla vieläkään. Sitä mä tässä vähän odotan, mutta... Okei, jos toi nyt jatkaa, niin jatkakoon sitten vaan. Vai jättääkö se, ei kai se ohjainta jätä, se on kaikkein pahin. Se on kaikkein pahin, jos äijä jättää ohjaimen. Koska siinä menee niin paljon aikaa hukkaan. Mun mielestä ne, jotka jättää ohjaimen, pitäisi bänniä tästä pelistä, mutta hyvä, toi ei jätä. Se vaan niinku siinä keräs hetken itteensä ja siihen päättyykin eka puoli aikaa. Ja toi, tässä on vielä tilasto. Tollakin on vetoja, niin kuin näette, 6 vetoa. Yhtä paljon maaleja kohti kuin mulla vetoja. Toi ei ole vaan saanut maaleja, kiitos Manuel Neuerin. Sen sijaan mulla 6 maaleja kohti mennestä vedosta 4 maaleja. On ihan hyvä saldo. Pallohallinta mulla on, se ei ole mikään ihme. Mutta siis muuta, mä oon ollut paljon kliinisempi kuin toi, että mä oon mokannut silleen niin kuin tyyliin pari paikkaa. Ja toi sit taas useamman varsin hyvän tontin. Tontin vetänyt vaan liian päin. No, tässä ehkä tulee niinku yksi etu myöskin siinä, että niinku kalliimmat pelaajat yleensä viimeistelee paremmin. Ei tää nyt ole mikään ihan sääntö, mutta kyllä se nyt aika usein pätee. Ja totta kai, kyllähän niiden kalliimpi pelaaja myöskin pitäisi pärjätä niinku paremmin, että onhan se nyt aika loogista. Siellä sitten Mane. Mane on vaarallinen, mutta siis niinku se on nopea ja semivahva, että siinä mielessä sitä pitää kyllä puolustaa tarkasti. Nyt sieltä sitten Torres Roisille ja Griezmannkin tekee työtä ylöspäin. Aivan mahtavaa, kun täällä jengissä on vaan liikaa hyökkääjä, toi ei pysty millään pitämään kaikkia. Griezmann, mitä juoni, niin sieltä syöttöä Modricille. Modric nyt menettää tosi pahan paikkaan. Nyt on kyllä tuolla unelmien vastahyökkäyspaikka. Mulla ei ole yhtään keskikenttää alhaalla, täällä on vaan nämä topparit ja laitapakit. Mutta ihan hyvin saadaan rauhoitettua tää tilanne ja toi ei oikein päässyt mihinkään. Ja siitä sitten lähteekin taas meidän hyökkäysvuorostaan Griezmann. Tsekatkaa Roisin liikettä. Olisi ehkä pitänyt syöttää silleen niinku ilmassa. Olisi voinut mennä tuon puolustajan yli. Toi oli ehkä vähän virhevalinta. Ja nyt se sitten Pereira on läpi. Ei me vieläkään. Mä ajattelin, että nytkö se menee sinne vasempaan laitaan painuu pallo, mutta ei. Ohi menee. Vähän käy jopa sääli niinku tota vastustaja, että se ei ole vieläkään saanut yhtään maalia. Kyllä se nyt yhden vähintään ansaitsis mun mielestä, jos ihan rehellisiä ollaan. Ai, Santi Cazorla ja ohi menee, ohi. Se on ollut ton äijän kyllä tän niin kuin koko pelin tarina. Haetaan välillä pääpallolla Baleä, kun Torsi on niitä nyt oikein voittanut. Niin mites Bale sitten? Vie vaan Anholtin 100-0, ei oo mikään ihme. Bale on kuitenkin varsin pitkä laituriksi, ja sillä on hyvä jumping. Nyt sitten Baleille pelataan laitaan. Olipa kova kosketus, mutta kuitenkin saa hoidettua tilanteen tosi hyvin. Toi Griezmann pudottaa Modricille, ja tästä näin sitten jauhaminen alkaa jälleen kerran alusta asti. David Alaba hakee itsensä pelattavaksi, ei kuitenkaan lähdetä haastamaan sieltä vielä, vaan pelataan tohon keskustaan, siinä on Royce vapaana. Marco Royce, sulta puuttuu vielä maali. Griezmannilta löytyy jo yksi. Nyt siellä sitten Fernando Torres. Torres blokkaamassa Griezmannin vetoa. Tosin toi näytti siitä, että ei olisi muutenkaan lähtenyt kyllä mitenkään älyttömän hyvin välttämättä. Että toi ei oikein noussut toi pallo tarpeeksi. Nyt Alaba, se hakee sitä syöttöä jo, toi oli kyllä tosi helppo lukea, ei siinä mitään. Modric, Griezmann, tuttu tarina, Griezmann ja Torres linkkaa kyllä tosi hyvin yhteen. Olin sit niinku hyökkäjä kaksikkona, tai sit silleen, että Griezmann on cami ja toi Torres strikeri molemmin päin niinku toimii äärettömän hyvin. Isoin ongelma siinä on, että se nousee ehkä vähän liikaa. Manuel Neuer sen sijaan, yksi tämän pelin ehdottomasti niin kuin parhaimmista pelaajista ollut, hoitanut oman tonttinsa hyvin. Nytkö tulee maali? No nyt tulee! Mitä ihmettä toi tekee toi mun etutolppamies David Alaba? Siis jos toi äijä on tossa, ja Dembele vetää suoraan sitä päin, miksei se katko sitä palloa? Mun täytyy kysyä. Meinaan välillä noin etutolppamiehet on täysin niin kuin retardia. Ne ei tee mitään siinä. Ne ei edes yritä mennä siihen palloon. Toi ei mennyt missään nimessä Neuerin piikki, vaan siinä niinku... Toi Alaba ei vaan, se ei halua estää ton pallon menemistä maaliin. Ja tossa mä vähän niinku syytän kyllä tekoälyä, koska en mä pysty tohon vaikuttamaan niinku, jos se on mulla hallussa. Mut joo, ei olla nyt tokalla puolella tehty yhtään maalia, onpa köyhää, et ekan puoleakaan 4 maalia peräti. Toi on nyt ottanut jopa vähän hallintaa, tästä kuitenkin Boaten katkoo. Ja tehdään nyt ainakin 5. maali, äijät, kyllä te pystytte, meillä on kova hyökkäys. Marco Reus tekee huikeeta liikettä ylöspäin, nytkö on maali, toi tulee vastaan, chippi yli. Ei! Vähän menee yli. Royce ei saa vieläkään sitä maalia. Se kyllä ansaitsis sen. Se on pelannut hyvin, tehnyt hyvää liikettä, syötellyt muille äijille hyvin, mutta maalinteossa se ei ole vielä onnistunut. Toikin chippi. Vähän painoi liikaa voimaa. Ei siinä,
ei siinä muu auta kuin myöntää se. Nyt Torresille, okei, se on vapari. Vissiin rikottiin Griezmannia, vai oliks, en mä tiedä, ihan sama. Kuitenkin tästä näin, Bale epäonnistuu syötössä. Mä haluan vielä viidennen maalin, yhden tokallekin puolelle. Kattokaa Griezmannia, Griezmann on taitava. Voi pojat, ei! Mun piti tehdä low driven shot, sen takia mä painoin noin paljon voimaa. Ja sit kun jäi se toisen kerran vetonäppäimen painaminen, niin sit se lähtee taivaan tuuliin. Ai, täysin mun moka. Mutta tossakin niinku nähtiin Griezmannin näppäryyttä, erittäin hyvä driplaaja. Ja tällä hetkellä sen saa ainakin boksilla vissiin alle 100K, en tiedä paljonko pleikalla maksaa tällä hetkellä. Mutta joka tapauksessa ostakaa se piki miten teidän tiimiin. Helppo linkata, löytyy La Liga-linkkiä, löytyy Ranska-linkkiä. Et niinku noi kaks on tosi yleisesti käytettyjä. Ja niihin saa linkattua kantteen, mitä ikinä haluaa, Pogbaa, näin edespäin. Tai sit jos teillä on SBC Torres, linkatkaa se siihen. Jos ette ole vielä linkannut, meinaan Torres ja Griezmann on sellainen kaksikko, mihin mä en vaan ikinä kyllästy sillä pelaamiseen. Että se vaan niinku yksi parhaista, mitä mä oon tänä vuonna tehnyt, oli toi SBC Torres. Se on vaan niin hauska pelaaja. Mä tiedän, siihen meni coinsseja, mutta se oli niinku koko rahansa väärti. Nyt Bale tekee loistavaa liikettä. Nyt Bale! Ei onnistu. Tokalla puolella meillä oli joku kirous. Ei mene maaliin, ei sitten mikään. Tossakin mä painoin mielestäni paljon enemmän voimaa, mutta tosi löysästi lähtee suoraan Bekovicia päin. Tähänkö päättyy peli? Kyllä vain. 4-1. Sääli, ettei tehty enempää, vaikka tässäkin nyt oli semisti niinku maaleja. Et kuitenkin 4 maalia. Mutta viimeiset 45 minuuttia puhdas 0 maalia. Niinku mä onnistuin tekemään. Kyllähän toi teki yhden maalin. Müller man of the match, myöskin Torres 9.5. Maalitiket siis toi Torres kertaa 2 ja Griezmann ja Bale myöskin 1 maali mieheen. Ja syöttäjinä Müller peräti 3 syöttöä ja Bale otti sit sen yhden syötön vielä. Royce oli huonoin hyökkäys nelikosta, mutta ei missään nimessä huono. Pääsi kerran tosi hyvään paikkaan, mutta chippi meni vähän yli. Ja kuten tilastoista nähdään, tää oli äärimmäisen tasainen peli. Toi ei vaan viimeistely yhtä hyvin kuin meikäläinen. Että vetoja maaleja kohti tasan ja toi oli itse asiassa yksi enemmän vetoja. Toki toi veti yleisesti paljon kauempaa kuin minä, että se vähän niinku silleen niinku muokkaa sitä vetostatsia niinku, että se ei kerro koko totuutta, mut kuitenkin pallonhallinta oli meikäläisellä, se ei, niinku sanoin, ei oo mikään yllätys. Mut kuitenkin voittoisi otetaan tästä, ja ykkösessä on 4-1-1, elikkä vielä pieni sauma titteli. Mun pitää voittaa vissiin 4 pelistä 3 ja 1 tasapeli kautta voitto, että yhtään en saa hävitä enää. Mut siis joo, jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit tuota videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Mut teisin video on, se on moro!